Keri, mitkä sata? Meni nyppylä oikee täys. Helppo oikee, 80 nyppy. Helppo vasen, mitkä tuli nyppylä kiristyy, 80. Varo, helppo oikee, jatkuu hidas oikee, 50. Oikee täys, mitkä heti tuli nyppylän, 120, nyppy 60, vasen nopee, tuli nyppylän, oikee täys, 180, vasen nopee, mitkä tuli nyppylän, 30, vasen nopee, mitkä 70, oikee eri, tuli nyppylän, 70, helppo vasen sisältä, tuli nyppylän, oikee täys, varo, oikee eri kiristyy, tuli nyppylän, vasenlaitu hyppy, 70, oikee sisältä, tuli nyppylän, 70, keskeltä, hyppy, oikee täys, 80, helppo vasen, mitkä, heti tuli nyppylän, 60, hyppy, 80, oikee täys, mitkä, tuli nyppylän, 50, vasen nopee, mitkä, tuli nyppylän, 30, hyppy. Jatkuu helppo vasen, mitkä huomio, hyppy. Levenee 40, hyppy. Helppo oikee, vasen taas. Tuli nyppylän 30, helppo oikee, kapee 60, helppo oikee, helppo vasen 60, hyppy. Helppo oikee, jatkuu vasen eri, tuli nyppylän vasen nopee 60, oikee eri, mitkä. Varo, oikee eri, tuli nyppylän 40, oikee, kapee 100, oikee täys 120, tuli nyppylän vasen täys, huomio, hyppy 160, oikee laita, tuli nyppylän 70, vasen täys, hyppy, helppo oikee, varo, tuli nyppylän, oikee eri, tuli nyppylän vasen eri, mitkä. Helppo oikee ja kiristyy, 50. Helppo vasen, jatkuu vasen, pitkä, 30. Varo, oikee nopee, pitkä, tuli nyppylän, heti mua oikee. Huomio, mua vasen, pitkä, 160. Oikee eri, sukku, 70, vasen nopee, mitkä tuli nyppylän, kiristyy, 80. Oikee, mitkä 30. Oikee nopee, mitkä tuli nyppylän, mitkä 50. Vasen laita, hyppy, 100. Hyppy, 120. Helppo oikee, levenee 80. Hyppy, 80. Vasen taas, tuli nyppylän, 70. Hyppy, vasen taas, 80. Hyppy, oikee taas, 200. Vasen taas, tuli nyppylän, jatkuu helppo vasen, mitkä tuli nyppylän, oikee taas, tuli nyppylän, 80. Hyppy, helppo oikee, mitkä tuli nyppylän, 120. Hyppy, vasen taas, hyppy, 50. Hyppy, vasen taas, 100. Helppo vasen, sisältä, tuli nyppylän, 160. Helppo oikee, mitkä tuli nyppylän, 150, hyppy, 120, helppo vasen, mitkä tuli nyppylän, varo, tuo vasen, ei sisältä, 200, hyppy, 50, hyppy, 150, oikee eri pitkä. Oikee nopee, levenee. Vasen täys. Tuli nyppylän, pitkä 50, huomio. Vasen nopee, tuli nyppylän 60.
Mavio. Huomio, asettaa sytynyppulaa 40 oikein. Oikee täys, huomio, sytynyppulaa on vasen ja kiristyy. Helppo oikee, pitkä 80. Helppo vasen sisältä, sytynyppulaa oikee, levenee. Helppo oikee, pitkä 50, ylinyppylän, helppo oikee, ei sisältä, asettaa huomio, ylinyppylän, on vasen 100. Oikee täys, ylinyppylän, oikee eri pitkä, ylinyppylän, hyppy 120. Helppo oikee, asentaus sisältä 100. Asentaus 70, varo, asen eri ylinyppylän 100. Helppo oikee, kiristyy ylinyppylän 160. Asentaus pitkä ylinyppylän kapee, oikee eri pitkä ylinyppylän 180. Eri pitkä ylinyppylän 120. Helppo oikee 180. Oikee eri pitkä 80. Helppo vasen. Vasen eri ylinyppylän huomio hidas vasen. Oikee täys 100. Vasen täys, ylinyppylän pitkä 40, oikee täys 160, ylinyppylän 120, helppo vasen pitkä, ylinyppylän 50, oikee eri pitkä 70, vasen täys, ylinyppylän jatkuvasen eri 80, oikee eri pitkä 100. Hyppy 200. Oikee eri pitkä ylinyppylän 80. Vasen täys pitkä ylinyppylän 100. Hyppy 70. Oikee täys 150. Helppo oikee kiristyy ylinyppylän 80. Vasen täys ylinyppylän 60. Vasen eri ylinyppylän 80. Helppo oikee, pitkä ylinyppylän kiristyy 120, vasen laita ylinyppylän 200. Helppo vasen, pitkä ylinyppylän 120. Oikee eri pitkä ylinyppylän 70. Oikee laita ylinyppylän, helppo vasen 200. Oikee laita ylinyppylän, vasen eri 80. Helppo oikee, kiristyy ylinyppylän 120. Helppo oikee, pitkä ylinyppylän, hyppy 60. Helppo vasen, pitkä ylinyppylän, helppo vasen 160. Helppo oikee. Ylinyppylän 60, oikee eri ylinyppylän, helppo vasen ylinyppylän 70, helppo oikee, pitkä ylinyppylän, huomio oikee, helppo oikee, ylinyppylän 40, vasen nopee, vasen pitkä ylinyppylän, helppo oikee, pitkä 40, oikee nopee, ei sisältä, ylinyppylän, helppo vasen 130, oikee laita ylinyppylän 50, vasen eri, pitkä ylinyppylän 50, helppo vasen, pitkä 160, ylinyppylän 80, oikee eri, pitkä ylinyppylän, ylinyppylän, levenee, ylinyppylän, 120.
helppo oikein, ylinyppylän 80, asen eri, ylinyppylän 120, ylinyppylän oikein eri 100, asen täys, hyppy, ylinyppylän heti asen täys, 100, asen täys, huomio, tuo vasen 100, oikee täys, ylinyppylän 150. Oikee eri levenee. Vasen täys. Helppo oikee, ylinyppylän vasen täys. Helppo oikee, pitkä 50, ylinyppylän. Vasen eri, pitkä 80. Oikee täys, kiristyy, ylinyppylän 120. Vasen eri, pitkä ylinyppylän 70. Helppo oikee, pitkä 70. Oikee laittu, ylinyppylän 80. Helppo vasen, pitkä 120. Oikee eri, ylinyppylän. Vasen eri, ylinyppylän 60. Hyppy.